Kasvatustieteilijän työelämäkenttä on hyvin laaja. Opiskelijan voi olla vaikea hahmottaa, millaisiin työtehtäviin voimme oikein työllistyä. Haluamme antaa opiskelijoille mahdollisuuden tutustua työelämään jo opintojen aikana. Lähdetään selvittämään, tietävätkö ihmiset, mikä on Duunisafari Oulu. Eli satutteko tietämään, mikä on Duunisafari Oulu? Ei mitään. Tiedätkö sä, että mikä on Duunisafari Oulu? Ikävä kyllä en ole. Okei, joo. Tiedätkö sä, että mikä on Duunisafari Oulu? Työpaikka semmoiseen safarille, mikä rakennetaan tänne Ouluun. Kiitos. Kukaan oululainen ei tunnu tietävän, mikä ihme on Duunisafari Oulu. Sanatko Duunisafari? Duunisafari Oulu on kasvatustieteilijän työelämäkokeilu, joka kestää 1-3 päivää. Safarilainen pääsee tutustumaan oman alan työpaikkaan ja tekemään työtehtäviä yhdessä mentorin kanssa. Työelämätiimi hoitaa käytännön järjestelyt. Opiskelijan ja mentorin tehtävänä on sopia Duunisafarin ajankohdasta, aikataulusta ja sisällöstä. Duunisafarin sisältö voi olla lähes mitä vaan, kunhan se on mielekästä ja molempia osapuolia hyödyttävää. Safarille osallistunut Veera kertoo omista kokemuksista. Mä olin Helenan mukana seuraamassa niitä hänen työpäiviään ja siinä sitten sai aika hyvän kuvan siitä, että minkälaisia työtehtäviä kasvatustieteilijä pystyy siinä ammatissaan tekemään. Pääsi käymään eri vierailuilla ja sitä kautta sai sitten uusia tuttavuuksia. Ja oikeastaan tuon Duunisafarin kautta mä sainkin sitten työpaikan, että siellä yhdellä vierailulla mua kannustettiin hakemaan töihin ja sain sitten paikan sitä kautta. Tässä meidän alalla kaikki tämmöiset verkostot on kyllä tosi tärkeitä, niin mä koin itse, että tuon Duunisafarin kautta niitä sai kyllä paljon ja sai tosiaan paljon uusia tuttavuuksia ja hyviä kontakteja. Tuo koko safari oli tosi toimiva ja se oli hyvin järjestetty, että siinä sai itse päättää sitten, että tai sovittaa sen safarin omiin aikatauluihin ja omalla aktiivisuudella pystyi sitten tosi paljon vaikuttaa siihen, että missä jutuissa halusi itse olla mukana, niin pääsi kyllä hyvin niihin. Mä olen sitä mieltä, että opintojen aikaisia työelämäyhteyksiä pitäisi ehdottomasti lisätä, mutta se tarvitsee kyllä myös tällaisia uudenlaisia ja joustavampia malleja yhden perinteisten rinnalle. Se, että lähtee ulos luokasta ja luentosalista oppimaan uutta ja myöskin testaamaan omaa osaamista yrityksiin ja työpaikoille, se on varmasti yksi parhaita konsteja hahmottaa niitä omia vahvuuksia ja myöskin löytää uusia kiinnostuksen kohteita. Uskoisin, että kaikki yrityksiin ja työpaikoille on hyvä saada nuorilta raikkaita, tuoreita ideoita ja ajatuksia. Duunisafari toi varmuutta omaan opiskeluun ja siihen, että mitä opintoja kannattaa sit sen oman tulevaisuuden ammatin kannalta valita. Suosittelen Duunisafaria kaikille. Seuraa meitä Facebookissa Duunisafari Oulu. Sieltä näet, milloin safareita järjestetään ja hae sinäkin mukaan. Vai mitä? Tiedätkö sä, mikä Duunisafari? Oikeesti puhumaan patsaalle. Oota, uudestaan.